Hei kaikki, täällä Miika Pelaajajukurit 2018 ja 2019. Tänään kerron meidän harjoituspeleistä. Tai ne on jo nyt pelattu, niin niitä tuossa oli se vain se pitsiturnaus, mikä oli, niin se on nyt ohi, niin tässä on, ottakas pieni hetki, noin. Tossa on meidän Imatran ketterä ja jukurit kohtaa tona päivänä 17.8. Ja sitten täältäpä sitten Saipa. Meidän joukkueen Saipa. Näin. Oikeastaan siinähän ne meidän niinku ottelut on. En tiedä, miten Jukureille käy silloin, mutta se selviää sitten ensi viikolla, kun alkaa meidän kotihallissa alkaa. Niin kuin sanotaan nyt tämä ottelu, niin näettehän työ sitten täältä liigan sivuilta tietenkin tämän aikataulun. Ja sitten oli niinku meidän peli on täyliin, IFK on meitä vastassa. Sitten 24. päivä. Niin. Sitten meillä on Pelicans vastassa silloin 38. Näin. Taitaa olla sitten. Miksi toi perjantai piti katsoa silloin meidän peliä? Ei. Ei ole. Ja sunnuntai. Ei ole sunnuntaina peli. Joo, siinä oli. Joo. Mä vielä katon, onko. Ottakaa katsojat ihan sekunti, kun mä katon. Onhan meillä tossa. Kas siinä. Siinä on meidän vieraspeli. KK on meitä vastassa, eli meillä on vieraspeli. Meillä on HPK kotona. Arkka peli vaan. Ei. Tässä nyt kaikki tällä kertaa. Jukureista mä en tiedä, mitä jukureille käy tässä nyt harjoituksissa, niin kerron siitä sitten vähän myöhemmin, kiitos kun katsoit tämän videon, niin tosiaan niin tilaa toki kanava itsellesi ja palaamme sitten asiaan
kun alkaavat nämä meidän viikapelit, niin siihen asti ei muuta kuin mukavaa ja rauhallista iltaa ja morjens.